Me elämme niin sanotussa jälkikristillisessä ajassa. Se nyt ei tietysti ole varmaan meille kenellekään yllätys niin sanotusti, mutta se on tärkeää meidän muistaa se. Ja se yksinkertainen totuus, että meidän yhteiskuntamme, Suomen tilanne, missä me nyt tällä hetkellä elämme ja olemme jo eläneet ja tulemme varmasti elämään, niin ei ole sitä samaa, mitä se ehkä oli niin kuin aikoinaan, sanotaan 50 vuotta sitten tai sitä ennen. Paljon muuttunut ja muuttuu tietysti jatkuvasti ja yleensäkin länsimaissa, Euroopassa me eletään tätä jälkikristillistä aikakautta. Eli voitaisiin myös sanoa, että se on jossain määrin paluuta pakanallisuuteen monella tavalla ja ihan jopa niin kuin kunnon pakanallisuuteen niin sanotusti Suomessakin. Suomessakin jopa on ihan näitä vanhoja Suomen pakana uskomuksia ja uskontoja tai ajattelua, nekin niin kuin nousee pikkuhiljaa. Tietysti ne on jossain määrin niin kuin pienissä ryhmittymissä, mutta oli miten oli, niin suurin osa ihmisistä, jota me tapaamme, jollekin me puhumme, joiden kanssa teemme töitä tai perheystäviä, tuttuja naapureita, niin suurin osa niistä eivät omaa niin kuin kristillistä maailmankatsomusta, kristillistä näkemystä asioista, vaan enemmänkin päin vastoin. Niin sitten ajatellaan sitä aikaa, missä me elämme, niin on tärkeää sitten myös kysyä, että mitkä on tietyt asiat, joita meitä ehkä täytyy erityisellä tavalla painottaa nyt tänään, jota ei samalla tavalla välttämättä olisi tarvinnut painottaa 50 vuotta sitten, 100 vuotta sitten tai jopa ehkä 20 vuotta sitten jossain määrin. Mitkä on tietyt perustotuudet, kristinuskon niin kuin peruspilarit, jotka on aivan välttämättömiä meidän uskoa ja ymmärtää ja saarnata niitä muille. Ja kun sanon saarnata, niin en tarkoita vaan esimerkiksi tätä niin kuin virallista saarnaamista, minä tässä saarnaan, mutta niin kuin puhua, opettaa, kertoa toinen toisille, olisi niin kuin keskusteluissa ystävien tai perheenjäsenien kanssa tai tuntemattomien kanssa. Mikä on meidän sanomamme kristittyinä Kristuksen edustajina tässä ajassa? Se täytyy tietysti olla se sama sanoma, joka on aina ollut. Se sama sanoma, evankeliumin totuus, Jumalan sanan totuus. Mutta me nähdään myös Raamatussa ja esimerkiksi apostolien teossa, jossa haluan tänään saarnata apostolien teot luku 17. Me nähdään tässä luvussa myös jopa niin kuin kaksi eri esimerkkiä, kuinka Paavali, vaikka hän samat totuudet ja sama sanoma, niin hän lähestyy ja hän painottaa tiettyjä asioita enemmän riippuen kenelle hän puhuu. Ei mielistellekseen ihmisiä mitenkään, ei tietenkään, vaan riippuen siitä, että puhuuko hän juutalaisille, jotka tuntee Raamatun ja omaa siinä mielessä, jos ajatellaan niin kristillisen maailmankatsomuksen, juutalaiskristillisen maailmankatsomuksen vanhan testamentin pohjalta. Jos heillä on se, niin he tietävät jo tietyt asiat ja hän ei tarvitse niitä tiettyjä asioita painottaa niin paljon, kun taas sitten jos hän puhuu kreikkalaisille, niin sanotusti pakanoille, jotka eivät omaa näitä näkemyksiä. Eli haluan tänään tosiaan saarnata apostolien teot luku 17, jakeet 16-33. Avatkaa Raamatut sinne ja siinä tullaan viettämään suurin osa tästä tämän päivän saarnasta. Apostolien teot luku 17. Haluan lukea tämän tekstin jakeesta 16 luvun loppuun ja sitten käydä läpi ja mitä meidän tulisi oppia tästä, mikä on tärkeää meidän muistaa tästä tähän meidän aikaan myös, missä me elämme. Jumalan sana lukee näin. Odottaessaan Silasta ja Timoteusta Ateenassa, Paavali kiivastui hengessään.
kun hän näki, että kaupunki oli täynnä epäjumalan kuvia. Hän keskusteli synagogassa juutalaisten ja Jumalaa pelkäävien kanssa ja joka päivä torilla niiden kanssa, jotka sattuivat siellä olemaan. Muutamat epikurolaiset ja stoalaiset filosofit väittelivät hänen kanssaan. Jotkut sanoivat, mitä hän tuo lavertelija oikein yrittää sanoa? Toiset taas sanoivat, näyttää olevan vieraiden jumalien julistaja, koska hän julisti heille evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. He ottivat hänet mukaansa, veivät Areiopagille ja sanoivat, saisimmeko tietää, mikä on se uusi oppi, jota sinä julistat? Sinä esität outoja asioita meidän kuultavaksemme. Tahdomme siis tietää, mitä ne oikein ovat. Ateenalaisilla ja siellä oleskelevilla muukalaisilla ei näet kenelläkään ollut aikaa muuhun kuin uusien asioiden puhumiseen ja kuuntelemiseen. Niin Paavali astui keskelle Areiopagia ja sanoi, Ateenan miehet, minä näen kaikesta, että te syvästi kunnioitatte Jumalia. Sillä kierrellessäni ja tarkkaillessani teidän pyhiä paikkojanne, löysin myös alttarin, johon oli kirjoitettu, tuntemattomalle Jumalalle. Mitä te siis tuntemattanne palvelette, sitä minä teille julistan. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaiken, mitä siinä on, hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsin tehdyissä temppeleissä, eikä hän ole ihmiskäsin palveltavissa, ikään kuin hän tarvitsisi jotakin. Hän, joka itse antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken muun. Hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta ja asettanut kansat asumaan kaikkialla maan päällä. Hän on säätänyt ihmisille määräajat ja asumisen rajat, jotta he etsisivät Jumalaa, jos he ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet. Hän ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä, sillä hänessä me elämme ja liikumme ja olemme. Ovathan muutamat teidän runoilijoistannekin sanoneet, me olemme hänen sukuaan. Koska me siis olemme Jumalan sukua, emme saa kuvitella, että jumaluus on samanlainen kuin kulta, hopea tai kivi, kuin inhimillisen taiteen tai ajatuksen luomus. Noita tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Hän on näet säätänyt päivän, jona hän tuomitsee koko maailman vanhurskaasti sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt. Hän on antanut siitä kaikille vakuuden, herättämällä hänet kuolleista. Kuullessaan kuolleiden ylösnousemuksesta toiset ivasivat. Toiset taas sanoivat, tahdomme kuulla sinulta tästä vielä toistenkin. Niin Paavali lähti heidän keskeltään, mutta muutamat miehet liittyivät häneen ja tulivat uskoon. Heidän joukossaan myös Dionysios, Areopagin jäsen sekä Damaris-niminen nainen ja muita heidän kanssaan. Okei, tämä osio on erittäin tunnettu kohta apostolien teoista monesta syystä. Tämä Paavalin Ateena-episodi, Areopagi-episodi, jossa hän seisoo ja vastaa näihin kysymyksiin ja julistaa tätä sanomaa, mihinkä hänet on kutsuttu näiden ihmisten edessä Ateenassa. Ja miksi minä uskon, että tämä on erityisen tärkeä meille ja muistuttaa meitä tästä ja tästä, mitä voimme oppia,
on juuri se, että Paavali tässä puhuu niin kuin pakanallisille ihmisille, ihmisille, jotka eivät edusta raamatullista maailmankatsomusta, jota juutalaiset olisivat monessa tavassa ollut samaa mieltä. He tulevat ihan toisesta näkökulmasta, vääristä näkökulmasta, jota meidän yhteiskunta on myös täynnä. Eli me tulemme näkemään tässä sen, että miten Paavali käyttäytyy, miten hän ajattelee, mitä hän painottaa puhuessaan tämmöiselle ei-kristilliselle yhteiskunnalle, ei-juutalaiselle yhteiskunnalle, näin sanotusti, pakanallisessa ajassa. No aloitetaan siitä, että katsotaan niin kuin tuo jae 16. Mitä tässä tapahtuu? Siinä sanotaan, Raamattu kansalle on tuossa vähän niin kuin selkeyttänyt tuota jaetta 16, että odottaessaan sitten siihen on lisätty Silasta ja Timoteusta, joka on mainittu siinä viimeisessä jakeessa ennen. Selkeyttäen vaan, että ketä hän odottaa. Mutta, eli tässä, että hän odotti Ateenassa, ja kun me katsotaan yksi jae taaksepäin, niin tiedetään, että hän odotti tosiaan Silasta ja Timoteusta. Paavali on siis Ateenassa odottamassa. Ja mitä hän tekee sinä aikana? Ateena oli tosiaan tämmöinen mahtava, niin kuin todella tunnettu ja arvostettu kaupunki ja tietyllä tavalla tällaisen kreikkalaisen kulttuurin, hellenistisen niin sanotusti, eli kreikkalaisen kulttuurin, taiteen, filosofian ja uskonnon niin kuin keskipiste. Ja jopa ennen tätä aikaa niin kuin vielä oli jopa vielä enemmän tunnetumpi ollut ja oli vielä tänäkin aikana myös. Ja niin kuin suuria filosofeja ja kaiken näköistä mielenkiintoista tapahtunut, suuria niin kuin patsaita ja taidetta ja kaikkea tätä muuta. Tässä kaupungissa Paavali on odottamassa. Mitä hän tekee? Mitä Paavali tekee? Hän voisi ajatella, että okei, hän odottaa, niin no, ehkä hän istuu vaan ja ottaa rennosti ja nauttii elämästä. Ja niin kuin näin. Tietysti hän nauttii elämästä muutenkin ja näin, mutta hän ei vaan ollut jotenkin passiivinen tekemättä mitään. Hän kävelee ympäristä kaupunkia ja hän tarkkailee ja katsoo kaikkea, mitä hän näkee. Tietyllä tavalla hänkin totta kai olisi arvostanut sitä kauneutta, mitä, kuinka mahtavasti joku patsas on kaiverrettu tai sitä sun tätä. Mutta hän näki sen ulkopuolisen kauneuden läpi sen todellisen ongelman. Hän näki sen epäjumalan palveluksen, jota oli täynnä tässä kaupungissa. Siksi se sanoi, että Paavali kiivastui hengessään. Kun hän näki, että kaupunki oli täynnä epäjumalan kuvia. Vanhurskas, Jumalaa pelkäävä mies, joka rakastaa Jumalaa ja haluaa ylistää Jumalaa, kun hän on tilanteessa, missä hän näkee kaikkea sitä niin kuin vielä selkeämmin, räikeämmin sitä vastaan, saa hänessä pyhää kiivautta ja niin kuin tietyllä tavalla vihaa sitä vääryyttä kohtaan ja rakkautta niitä ihmisiä kohtaan, jotka edustavat sitä epäjumalan palvelusta. Meidän Herramme Jeesus Kristus itse, hän vihastui ja tyhjäsi kokonaisen temppelin. Kiivaudessaan tyhjäsi temppelin, koska hän rakasti Jumalaa Isää täydellisesti. Paavali kiivastuu hengessään, koska hän näki, että kaupunki oli täynnä epäjumalan kuvia. Se kaikki ylistys, jota siellä annettiin, niin kuin me tiedetään muista Raamatun kohdista, joka loppujen lopuksi on demonien ylistystä, ei todellisten jumalien, kun on ainut yksi todellinen Jumala, niin se sai hänessä vihaa ja kiivautta hänen hengessään. Tässä ei ole kysymys pyhästä hengestä, vaan niin kuin ihmishengestä. Tämä vaikutti hänessä näin. Mitä hän sitten tekee? Hän jakeessa 17. Hän keskusteli synagogassa juutalaisten ja Jumalan pelkäävien kanssa. Tässä on tämä lyhyt viittaus. Tätä me ei tulla niin kuin avaamaan tässä saarnassa tänään. Mutta tämä oli tietysti se, mitä Paavali yleensä teki. Ja hän näissä tilanteissa hän toimi vähän eri tavalla.
ei taaskaan mielistellekseen, vaan itse asiassa päinvastoin, ihan että hän loukkasi juutalaisia sillä tavalla, miten heitä tuli niin kuin loukatuksi evankeliumilla, ja sitten hän loukkasi niin kuin kreikkalaisia ja muuta sillä tavalla, miten evankeliumi loukkaa heitä siinä heidän tilanteessaan. Mutta Paavali meni synagogaan, ja itse asiassa tämä sama luku, jos katsotaan vähän tästä alusta, huomaa, mitä apostolien teot luku 17 jae 1 lukee näin. Kuljettuaan Amfipoliin ja Apollonian kautta he tulivat Tessalonikaan, jossa juutalaisilla oli synagoga. Tapansa mukaan Paavali meni sinne heidän luokseen ja keskusteli kolmena sapattina heidän kanssaan. Lähtien kirjoituksen. Huomaa, tapansa mukaan. Tämä oli Paavalin tapa. Hän meni synagogaan ja siellä sitten avataan kirjoitukset. Okei, avataan kirjoitukset. Mitä hän teki? Jae 3. Hän avasi lähtien kirjoituksesta ja sitten jae 3. Hän selitti ne ja osoitti, että Kristuksen piti kärsiä ja nousta kuolleista. Ja sanoi, tämä Jeesus, jota minä teille julistan, on Kristus. On Kristus. Eli hän avasi vanhan testamentin kirjoitukset, Jumalan sana, ja nämä tietysti juutalaiset ainakin suullisesti hyväksyivät ja sanoivat, joo, kyllä on, niin hän ei tarvinnut niin kuin, että okei, katsotaan näin, ja sitten hän meni niin kuin heti asiaan. Ei tarvinnut tehdä tiettyä taustatyötä, näyttääkseen heille se niin kuin Jumalan luomistyö lupaus Messiaasta ja näin poispäin, vaan näissä tilanteissa oli kysymys siitä, että näyttää vanhasta testamentista, kuinka tämä on se Jeesus. Tämä on se Jeesus. Ja 4 sanoo, että muutamat juutalaisista uskoivat ja liittyivät Paavalin ja Silaksen seuraan, samoin suuri joukko Jumalaa pelkääviä kreikkalaisia sekä monet ylhäiset naiset. Silloin juutalaiset joutuivat kiihkon valtaan. He ottivat mukaansa torilla oleskelevia kelvottomia miehiä, haalivat kansaa koolle ja nostivat kaupungissa mellakan. Ja sitten se jatkuu siitä. Eli jotkut uskoivat ja kääntyivät, uskoivat Kristukseen, mutta monet heissä syntyi tätä kiivautta ja kiihkoa, joka on vääränlaista. Tämä ei ole Jumalaa kunnioittavaa kiivautta, mitä heissä syntyy. Tässä syntyy kiivautta vaan totuutta kohtaan. Totuutta kohtaan. Sitä me tietysti nähtiin myös niin kuin äärimmäisyydessä siinä mielessä, kuinka monet nämä samat juutalaiset johtajat, kuinka he vihasivat Herraa Jeesusta Kristusta. Ja halusivat ristiinnaula hänet ja ristiinnaulitsivat hänet. Eli vihasivat sitä sanomaa, mutta jotkut uskoivat. Eli tämä oli se Paavalin normaali käytäntö ja niin kuin hänen tapansa mukaan, ja tätä hän teki myös Ateenassa. Ja siksi sanoi, hän keskusteli synagogassa juutalaisten Jumalaa pelkäävien kanssa. Jumalan pelkäävien kanssa on siis niin kuin termi viitaten niin kuin ei-juutalaisiin, joka käännynnäisiin, jotka ovat kääntyneet uskomaan todelliseen Jumalaan, mutta eivät ole juutalaisia siinä mielessä, vaan ovat käännynnäisiä muista kansoista. Okei, mutta sitten tämä, mistä itse tämä kohta, mitä tänään katsotaan, niin on se toinen konteksti, kun hän puhuu ei-juutalaisille. Ja se jatkuu tuossa jae 17, luvussa 17. Ja joka päivä torilla niiden kanssa, jotka sattuivat siellä olemaan. Eli torielämä oli todella vilkasta ja siellä tapahtui. Ja niin kun, itse asiassa olen kerran Israelissakin käynyt, niin tietysti on paljon muuttunut. Niin kun, ja sielläkin, siellä päin Israelissa ja Kreikassa ja muut. Mutta vähän sai sellaista tuntumaa, minkälaista niin kun torielämä. Siellä ihmiset kävelee ja juttelee ja näin poispäin. Ja tapahtuu paljon. Verrattuna, onhan täälläkin kesällä joskus, ainakin pari vuotta sitten oli isompia toritapahtumia ja muuta. Mutta kuitenkin on siis tori, jossa ihmiset ostavat asioita, tapaavat toinen toisiaan, keskustelevat. Ja varsinkin täällä Ateenassa sitten tämä suuri keskus kaikille suurille filosofeille ja kulttuurille ja muuta, niin siellä myös
torilla sitten käytiin kaikennäköisiä keskusteluja, oli ilmeisesti jopa mahdollisuus sitten esittää uusia näkemyksiä ja näin poispäin. Mutta siellä Paavali vietti aikaa ja hän keskusteli siellä niiden kanssa, jotka sattuivat siellä olemaan. Niin kuin torin evankeliointia. Ja tapasi siellä ihmisiä, ketkä nyt sattuivat tulemaan ja haluaa kuuntelemaan. Ja sitten jakeessa 18, mitä tapahtuu? Muutamat epikurolaiset ja stoalaiset filosofit väittelivät hänen kanssaan. Eli nyt muutamia näitä tämmöisen tiettyjen filosofisten systeemin edustajia tapaa apostoli Paavalin Kristuksen orjan. Kristuksen apostoli, Kristuksen orja, apostoli Paavali nyt tapaa epikurolaiset ja stoalaiset filosofit ja heillä syntyy niin sanotusti väittelyä, keskustelua. No mitä on epikurolaiset ja stoalaiset? Lyhyesti tässä, en minä ole mitenkään erikoistunut heidän näkemyksiä. Tämä teksti nyt ei tässä avaa enempää, että mitä se on, mutta tiedetään historiasta tutkimalla ja näin. Niin ilmeisesti voitaisiin kiteyttää, että nämä epikurolaiset ensinnäkin niin keskittyivät siinä mielessä, että heidän tämmöiset niin kuin, näkemys elämästä ja muuten niin oli, että nautinnon etsiminen on niin kuin tietyllä tavalla se pyrkimys elämässä. Ja jonka vastakohta sitten on kivun välttäminen, eli kivun ja kaiken vaikeuden ja kärsimyksen välttäminen ja nautinnon etsiminen. Kuulostaako tutulta nykyyhteiskunnassa? Mulla ainakin kuulostaa, vaikkei kukaan välttämättä tiedä mikä ihme epikurolainen, mutta tietyllä tavalla tämmöinen niin kuin, nautinnon etsiminen hinnalla millä hyvänsä ja kaiken kivun ja sairauden ja muun välttäminen hinnalla millä hyvänsä. Ilmeisesti nämä oli heidän niin kuin, tämmöisiä näkemyksiään. Ja sitten liittyen Jumalaan, niin se oli vähän, että no jos on Jumala tai Jumalia, niin ne ovat todella kaukaisia. Todella kaukaisia. Eli ehkä on joku luoja ja luoja, jotka on laittaneet niin kuin, maailman pyörimään niin sanotusti, mutta he ovat sitten niin kuin, lähteneet ja he ovat kaukaisia, ei oikein voida tietää, niin kuin, mitä kutsutaan deismiksi nykypäivänä. Deismi. Jumala on kaukana. No näin voitaisiin kiteyttää nämä epikurolaiset. Eli tämä niin kuin filosofinen järjestelmä, joka ilmeisesti perustaja oli nimeltä Epikurus, hänen nimestään tuli. Ja tämä oli yksi niistä, nämä kaksi, katsotaan tuosta vielä toi stoalainen, mutta nämä kaksi filosofista järjestelmää, ajattelutapaa, eli filosofia, niin kuin ajattelutapa, niin olivat nämä niin kuin tunnetuimmat ja muodissa niin sanotusti tänä aikana, kun Paavali sitten oli Ateenassa. Ja stoalaiset oli toi sitten tämä toinen tunnettu filosofinen järjestelmä. Jossain määrin nämä stoalaiset oli vähän niin kuin vastakohta epikurolaisille. Stoalaisuuden perustaja ilmeisesti tämmöinen henkilö nimeltä Zeno ja ilmeisesti tapasi siellä jossain stoan rappusilla jossain vaiheessa ja siitä tuli nimi stoalaisuus. Mutta ilmeisesti heidän, niin kuin, mihinkä he painotti ja uskoi, niin tietyllä tavalla se itsensä hillitseminen tai hallitseminen ja tietyllä tavalla kun taas epikurolaiset pyrkivät kivun välttämistä ja vaan niin kuin nautintoa, niin sitten stoalaiset enemmänkin, että okei, he hyväksyy kivun ja kärsimyksen ja kaiken ja osana sitä suurta kosmista suunnitelmaa tai miten nyt ajatellaan. Ja tietyllä tavalla jopa semmoinen niin kuin välinpitämättömyys näitä asioita kohtaan, että vaan niin kuin se itsensä hallitseminen ja kivun ja kärsimyksen hyväksyminen ja välinpitämättömyys siitä. Ja heillä ilmeisesti oli sitten tämmöinen jumaliin tai jumaluuteen liittyen niin enemmän panteisminen näkemys, että Jumala on kaikessa. Ei siis se, mikä kristillinen näkemys, että Jumala on kaikki alla, mutta että Jumala on kaikessa. Että hän on niin kuin puussa, eläimessä ja maassa ja kaikessa. Että se kaikki on osa Jumalaa. No oli miten oli ja näitä tietysti voi varmaan selittää ja tutkia enemmän, mikä oli heidän näkemyksiään, mutta kuitenkin ne edustivat tiettyjä filosofisia systeemejä, tunnettuja systeemejä erityisesti siinä aikana. Ja itse asiassa mä oon varsinkin tätä stoala ja epikurulaiset, niin kuin sanoin, pääpointit, niin kuulostaa tosi paljon siltä, mitä ihmiset edustaa nykypäivänä, tietämättä mitään epikurulaisuudesta, niin uskovat vastaavia asioita. Mutta ihan tämä stoalaisuus on mun ymmärtääkseni jopa ihan terminä jotkut niin kuin identifioituu vielä tänä päivänä niin kuin stoalaisiksi. Ja se on tietyllä tavalla niin kuin,
vielä terminä ja filosofisena tämmöisenä ajattelutapana vielä meidän keskuudessamme. Mutta nämä filosofit sitten rupeavat keskustelemaan ja väittelemään Paavalin kanssa. Mitä he sanoivat? Siinä sanotaan, jotkut sanoivat, mitä hän tuo lavertelija oikein yrittää sanoa. Lavertelija. Mä en tiedä, no niin kuin mä oon sanonut, suomen kieli ei ole mun niin kuin vahvuus monella tavalla. Ehkä kaikille on selvä, mitä lavertelija. Kyllä se mullekin ei kuulosta hyvältä termiltä. Mutta tämä termi, mikä on tässä Raamattu kansalle ja vanha käännös kääntää lavertelija, niin itse asiassa Biblia kääntää lipilaari, joka on vielä vaikeampi minulle niin kuin ymmärtää, lipilaari. Mutta kaikissa on tietysti semmoinen, niin kuin, että pilkataan Paavalia. Ja 92 kääntää hyvin itse asiassa tässä tämän niin kuin idean. 92 käännöksessä on käännetty, että minkähän tiedon jyvän tuokin luulee noukkineensa. Ja sitten jos niin kuin katsot, että toisessa sanotaan lavertelija, yrittää sanoa sitä 92, että minkähän tiedon jyvän tuokin luulee noukkineensa, niin siinä, että no miten ihmeessä noin eri käännös. No se sana tuossa lavertelija, lipilaari ja näin, niin se viittaa siihen, että joku, joka noukki, niin kuin lintu, joka noukkii siemeniä. Lintu, joka noukkii siemeniä. Ja tässä kontekstissa se ei ole mitenkään hyvää siinä. Se on tietyllä tavalla, he haukkuvat Paavalia siitä, että me olemme näitä suuria intellektuellisia, filosofisia, koulutettuja filosofeja. Ja mikä tämä on? Niin kuin hän on niin kuin lintu, joka menee vaan ja ottaa vähän siemeniä sieltä täältä ja sitten niin kuin sattuu löytyä vähän siemeniä tuolta ja tuosta ja sitten tulee niiden siemenien kanssa ja en edes tiedä, mitä ne siemenet oikein on ja näin. Että Paavali on vähän niin kuin vaan noukkinut jotain filosofisia järjestelmiä ja tulee nyt ja esittää hänen jonkun niin kuin, tämmöiset vähän niin kuin feikki-filosofi-näkemykset. Voitaisiin itse asiassa vähän jotenkin, jos kääntää tämä idea, niin jopa vähän niin kuin, että feikki-filosofi. Oli yksi englanninkielinen käännös, Holman Christian Standard Bible, kääntää sen pseudo-intellectual, eli niin kuin feikki-intellektuaali. Tämmöinen niin kuin. Eli tämä on heidän asenne Paavalia kohtaan, ja tietysti se on niin kuin, aika niin kuin loukkaava ja tällä tavalla. Ja sitten toiset taas sanoivat, näyttää olevan vieraiden jumalien julistaja. Näyttää olevan vieraiden, huomaa, jumalien niin kuin monikossa julistaja. Ja sitten teksti kertoo meille, koska hän julisti heille evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Julistiko Paavali niin kuin useita jumalia? Ei tietenkään. Hän julisti ainoata yhtä jumalaa. Yksi Jumala, kolme persoonaa, kyllä Isä, Poika ja Pyhä Henki, mutta hän ylisti ainoastaan yhtä Jumalaa. Vahva monoteistinen uskomus, niin kuin meillä on kristittyinä. Me uskomme ainoastaan yhteen totiseen Jumalaan. Eli Paavali ei tietysti julistanut useita jumalia. Miten he sitten tässä päätyvät, että no vieraiden, tietysti vieraiden heille se oli niin kuin uutta, he eivät kuulleet, ja miettivät, että mikä tämä ei kuulu meidän niin kuin kreikkalaiseen filosofiaa ja uskontoa ja muuta, eli tämä on vierasta, mutta miksi jumalien? Niin tämä, mikä tässä Luukas apostolien teoissa antaa meille tämän selityksen, koska hän julisti heille evankeliumia Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Ja se, mikä ei tule niin selkeästi tästä, kun josta ajatellaan, niin huomaa, siinä on kaksi. Jeesuksesta ja ylösnousemuksesta. Ja nämä suuret filosofiset oppineet miehet, jotka haukkuvat Paavalia heti alkuun, he olivat ilmeisesti väärin ymmärtäneet sillä tavalla sen, että Paavali saarnaa kahta jumalaa, Jeesusta ja Anastasis jumalaa, niin sanotusti. Eli tämä kreikankielinen sana ylösnousemukselle, Anastasis, tarkoittaa ylösnousemusta, niin sitä voidaan myös käyttää naisen nimenä. Ja he olivat väärin ymmärtäneet, että Paavali nyt puhuu niin kuin kahdesta eri henkilöstä. Anastasis, ylösnousemus ja sitten Jeesus. Voi jopa olla, että tämä heidän väärin ymmärtäminen tulee siitä, että niin kuin tullaan myöhemmin näkemään, se ajatus ruumiillisesta
ylösnousemuksesta, jota ylösnousemus on, ruumiillinen, fyysinen ylösnousemus, se ajatus itsessä oli niin loukkaava ja niin kaukainen ja niin kuin halveksittava ajatus kreikkalaiselle ajattelumaailmalle, että niin kuin he ajattelivat enemmän, että se on joku toinen jumala, että tämä on niin kuin nimi jumala. He eivät ajatelleet sitä, että välttämättä se niin kuin itse ylösnousemus, Jeesuksen ylösnousemuksi ja sitten uskovien ylösnousemuksi myöhemmin hänen kanssaan. Eli näyttää siltä, että he luulivat, että Jeesus sanasi kahta eri tämmöistä jumalaa, koska he olivat tietysti tottuneet siihen, että vaikka kuinka paljon jumalia. Oli miten oli, mutta näin he sanoivat. Okei, sitten jae 19 jatkaa. He ottivat, eli he ovat haukkuneet häntä niin sanotusti näin ja okei, jotain uutta tietoa. Sitten jäi 19. He ottivat hänet mukaansa, veivät Areiopagille ja sanoivat, saisimmeko tietää, mikä on se uusi oppi, jota sinä julistat? Sinä esität outoja asioita meidän kuultavaksemme. Tahdomme siis tietää, mitä ne oikein ovat. Ja sitten jae 21. Ateenalaisilla ja siellä oleskelevilla muukalaisilla ei näet kenelläkään ollut aikaa muuhun kuin uusien asioiden puhumiseen ja kuuntelemiseen. Eli nämä filosofit nyt kiinnostuneina siitä, ei kiinnostuneita evankeliumin totuudesta ja todellisen Jumalan tuntemisesta, mutta niin kuin tässä, että ja Ateenassa yleensä, jos sä olet ateenalainen, niin sua kiinnosti uudet asiat. Ei välttämättä, että sä haluaisit uskoa niitä tai että se muuttaisi sun elämä, mutta se on vaan kiinnostaa. Se on kiinnostaa filosofinen kanssakäyminen. Tämmöisiä ihmisiä on tietysti varsinkin jossain yliopiston filosofisella niin kuin kursseilla sun muulla, niin tietysti voi löytyä enemmän, mutta ihmisiä yleensäkin. Ihmisiä, jotka vaan kiinnostaa oppimisen takia. Ja jopa teologinen väittely, Helsingissäkin teologinen Helsingin yliopiston teologinen, niin varmaan en tiedä, mutta veikkaan, että suurin osa ei ole uskovia opettajista tai oppilaista, mutta heitä kiinnostaa. He kiinnostaa niin kuin teologia sitä tätä eri nyansseja, että käydään vaikka kaiken näköisiä väittelyitä. Loppujen lopuksi ei välttämättä edes tunne Jumalaa ollenkaan, Kristusta tai Ruuskon Raamattu mitä, mutta he tykkää tämmöistä intellektuaalista, filosofista, teologista kanssakäymistä ja nauttii siitä. Ateenassa, ilmeisesti kaikki, niin kuin Ateenassa ja siellä oleskelevilla muukalaisilla, tätä he tykkäsivät tehdä. Uusien asioiden puhumisen ja kuulemisen, varsinkin jotain uutta. Okei, tässä on mielenkiintoista. Eli vaikka he halusivat kuulla Paavalin kertoa enemmän. Ja he ottivat hänet mukaansa ja vievät hänet Areopagille. Mikä on Areopagi? Tämä ei ole niin paljon se paikka, jos ajatellaan, että he viivät niin kuin johonkin paikkaan. Tämä nimi Areopagi tulee siitä, että tämä niin kuin neuvosto, joka niin kuin joukko tämän kaupungin johtaja miehiä, he aikoinaan ainakin, ehkä vielä tänä päivänä, mutta siinä on kaksi ainakin vaihtoehtoa, että missä tämä sitten kokous tapahtui. Se nyt ei tärkeä tähän liittyen. Mutta he ainakin alkuaikoina kokoontuivat niin sanotussa Aresin kukkulalla. Ja siitä sitten tuli se niin kuin nimi Areopagi, että siellä he kokoontuivat ja siitä tuli tämä neuvoston niin kuin nimi. Eli tämä Areopagi on niin kuin Ateenan kaupungin tämmöinen korkea neuvostojoukko, mahdollisesti jopa ennen hallitsi vähän niin kuin kaikkea. Tässä vaiheessa näyttäisi ainakin, että tietyllä tavalla ehkä enemmän filosofista ja uskonnollista niin kuin opetusta tai hallitseva tämmöinen neuvosto. Mutta niin kuin filosofista eliittiä, johtajaeliittiä Ateenassa. Näiden eteen nyt sieltä torilta, missä Paavali on, Paavalin torilla, niin sieltä nyt hänet viedään toiseen paikkaan ja haluat kuulla enemmän. Ja itse asiassa Sokrates aikoinaan, eli niin kuin, vaikka tietäisi filosofiasta mitään muuta, niin moni on kuullut Sokrates-nimen, niin Sokrates kauan ennen tätä, mistä aikoinaan oli kuulustelussa, vakavassa kuulustelussa täällä Areopagilla ja johtikohan se jopa hänen kuolemaan, jos mä oikein muistan. Voin olla siitä väärässä, mutta kuitenkin Sokratesta silloin niin kuin
kyseltiin ja se oli siinä niin kuin vakavampi, että hän oli niin kuin syytettynä. Paavali ei tässä tilanteessa ole niin kuin syytettynä, hän on tässä muissa tilanteissa, niin kuin jopa oli juutalaisten kanssa aikaisemmin tässä luvussa. Mutta he haluavat kuulla enemmän. He haluavat kuulla ja tuovat nyt tämän suuren neuvoston eteen. Saisimmeko tietää enemmän? Okei. Sitten jae 22. Niin Paavali astui keskelle Areopagia ja sanoi. Eli nyt tilanne on se, hän on siellä ja tämän Ateenan niin kuin eliitti, filosofinen eliitti vähintäänkin ja varmaan niin kuin yleensäkin kaupunginjohtaja eliitti, on hänen edessään. Eli jos ajatellaan niin kuin vastaava tilanne, niin jos Paavali eläisi tänään Suomessa ja olisi vastaava tilanne, niin olisiko sitten Helsingin yliopiston korkeimmat professorit ja kaupunginjohtajat tai muut. Ja okei, no niin Paavali, kerropas meille nyt. Ja tämmöinen niin kuin virallinen, että nyt me kuunnellaan siinä, meitä kiinnostaa uudet jutut, niin kerropas nyt lavertelija meille sinun näkemyksiä. Sitten voidaan vähän nauraa sen pohjalta. Ja Paavali seisoo siinä ja hän rupeaa puhumaan. Paavali sanoo, Ateenan miehet, minä näen kaikesta, että te syvästi kunnioitatte Jumalia. Paavali aloittaa tällä tietyllä tavalla sanoen jotain hyvää ennen kuin tulee kaikki se kritiikki. Ja uskon, että tässä Paavali seuraa Herran Jeesuksen Kristuksen jalanjälkiä. Siinä mielessä, jos huomaat, kun Jeesus sanoi niin kuin, usein hän sanoi jotain hyvää, totuudellista, mutta hyvää ennen kuin, hän sitten sanoi jotain vastaan jotain ihmistä ja näin. Tietty kunnioitus ja hyvä käytäntö monella tavalla vielä tänäkin päivänä. Ei jonkun väärän sanominen niin sanotusti, mutta tietyllä tavalla, että jos on jotain hyvää sanottavaa, niin se on hyvä aloittaa sillä. Minä näen kaikesta, mitä hän on nähnyt siellä kaupungissa, että te syvästi kunnioitatte Jumalia. Ja tämä on vähän mielenkiintoinen, että miten hän tämän sanoo. Tämä voi ymmärtää positiivisena tai jopa negatiivisena, tai sitten se voi olla vähän, joka minä uskon, että Paavalin pointti on, että se tietyllä tavalla sanoo sen, että okei, se on jossain määrin vähän positiivinen, mutta sitten se on myös negatiivinen, niin kuin tulee tämän, kun hän myöhemmin jatkaa, että itse asiassa se ei olekaan välttämättä hyvä juttu, että te olette syvästi kunnioitatte Jumalia. Itse asiassa Biblia taas vanhana suomenkielisenä käännöksenä kääntää se jotenkin näin, että näen teidät kaikissa kappaleissa epäjumaliksi, eli niin kuin epäjumaliksi, ja vanha King Jameskin, että you're superstitious, niin kuin mikä se nyt on, taikauskoisia, joka olisi tietysti enemmän suoraa siihen, että vähän niin kuin haukkuu takaisin. Ja uskon, että siinä on vähän siihen, mutta uskon enemmän, että se on se positiivinen. Hän ymmärtää sen tietyllä tavalla, että okei, mä näen, että te olette tehnyt paljon, täällä on paljon kaiken näköisiä näitä patsaita sun muuta, joka on vaatinut aikaa ja energiaa ja kaikki tämä mahtavaa, niin kuin ulkoisesti kaunis. Niin joka tietysti näyttää sitä, että te otatte nämä asiat, te otatte vakavissaan, mitkä nyt otatte. Että te olette tosissaan, näissä jutuissa. Te olette ikävästi kyllä todella väärässä, niin kuin hän tulee tässä sanomaan, mutta heillä on tietyllä tavalla syvä kunnioitus tätä heidän uskontoa ja patsaata ja muuta kohtaan. Hän sanoo jakeessa 23, sillä kierrellessäni, eli tämän pohjalta hän sanoi enemmän, kun hän on siellä kävellyt siellä kaupungissa, kierrellessäni ja tarkkaillessani teidän pyhiä paikkojanne, löysin myös alttarin, johon oli kirjoitettu tuntemattomalle Jumalalle. Ja huomaa tässä myös se, ja tämä on mielestäni myös tärkeä, kun ajatellaan, että me olemme kristittyjä miehiä ja naisia. Me emme ole niin kuin apostoli Paavali, me emme ole apostolit, minä en ole apostoli, te ette apostoli ja näin. Mutta me olemme kristittyjä, meitä on kutsuttu olemaan valvona pimeässä maailmassa. Niin Paavali, kun hän on Ateenassa, niin hänellä on silmät auki. Hänellä on silmät auki ja hän katsoo, hän oppii, hän tekee havaintoja.
hän tarkkailee ja sen pohjalta hän puhuu Jumalan sanan totuuksia. Paavali ei siinä mielessä ota sellaista kantaa jotenkin esimerkiksi, että okei, mä oon täällä, aivan sama onko mä Atenassa tai missä tahansa muuten, mä voin käydä täällä niin kuin silmät kiinni ja mulla on vaan mun niin kuin vanhan testamentti käärö tässä ja mun ei tarvitse niin kuin yhtään ymmärtää missä mä oon tai muuta ja sit mä vaan niin kuin robottina tietyllä tavalla siteeraan Raamatun jakeita ja sit mä siirryn seuraavaan paikkaan ja robottina teen siellä samaan ja näin poispäin. Ei, Paavali ymmärtää sen Jumalan luoman koko ihmisyyden ja hän ymmärtää, että hänet on kutsuttu rakastamaan näitä ihmisiä, jotka palvoo näitä epäjumalan kuvia ja hän pyrkii ymmärtämään, missä hän on, mikä tilanne, mikä kaupunki ja miten hän parhaiten uskollisella tavalla voi nyt saada sitä samaa sanomaa ja avata sitä ja tietyllä tavalla saada heidät niin kuin pyrkiä kommunikoimaan selkeästi ja näyttämään heille heidän näkemyksiensä ristiriitaisuuden ja vääryyden ja kutsua sen pohjalta heitä parannukseen. Hänellä on silmät auki ja hän tarkkailee. Hän oppii siitä tilanteesta, siitä kaupungissa, missä hän on. Meidän tulee kristittyinä myös pyrkiä. Tätäkin voi väärinkäyttää, tätä usein väärinkäyttää tietyllä tavalla, että nyt tämän pohjalta mun täytyy tietää kaikki jokaisesta eri jostain pikkukulttuurivivahteesta. Jos mä menen puhumaan skeittityypille tuolla, niin mä vaihdan mun vaatteet ja leikin jotain skeittityyppiä, vaikka en olisi, koska muuten ei mua kuuntele. Ja sitten jos mä menen tonne, niin mä näytän ihan muuta. Siis niin kuin sitä voi niin kuin vääristellä liikaa näin. Mutta se perusperiaate on totta, että täytyy ottaa huomioon, kenelle puhuu. Ja Paavali puhuu eri tavalla näille Ateenan miehille, kun hän puhuu aikaisemmin samassa luvussa synagogassa. Hän puhuu saman totuuden Jeesuksesta, Kristuksesta ja ylösnousemuksesta, mutta hän soveltaa varsinkin sen alun siihen ja hän välittää heistä, hän tarkkailee, missä hän on ja pyrkii ymmärtämään sitä tilannetta. Ja meidän tulee tehdä samaa. Meidän täytyy ymmärtää tämä aika, missä me elämme. Me ei voida vaan ajatella, että niin kuin me voidaan ihan samalla ajatella kaikesta ja tilanteessa kuin jossain Puritaani Englannissa aikoinaan tai Amerikasta jotain. Tietyt asiat on sama ja näin, mutta meidän täytyy ymmärtää, että tämä aika, missä me olemme, tämä kaupunki, tämä maa, tämä naapurusto ja muut ja nämä ystävyyssuhteet, ne on ne, mitkä Jumala on asettanut meidän tilanteeseemme. Ja sitten siinä tilanteessa uskollisesti parhaamme mukaan Jumalan sanan totuuksia heille. Rakkautta heitä kohtaan, ennen kaikkea rakkautta Jumalaa kohtaan. Okei, eli hän tarkkailee, hän on tarkkailu. Kun hän on tarkkaillut ja hän on kiivastunut hengessään näiden epäjumalan kuvista, Paavali sanoo, minä näin myös alttarin, johon oli kirjoitettu tuntemattomalle Jumalalle. Tuntemattomalle Jumalalle. Mitä te siis tuntemattanne palvelette, sitä minä teille julistan. Tarkoittaako Paavali tässä jotenkin niin, että okei, tätäkin on vääristetty, että okei, teillä on paljon alttareita ja itse asiassa hyvä juttu, teillä on niin kuin, vaikka teillä on näitä vääriä ja muuta, niin teillä on niin kuin varmuuden vuoksi tuo ja itse asiassa okei, no tehän palvotte sitä jo. Okei, hyvä, jatkakaa matkaa, minä nyt menen seuraavaan kaupunkiin ja jatkakaa tätä, te palvelette tuntematonta Jumalaa ja teillä on jo patsas ja siitä ja niin kuin näin. Että se on niin kuin hyvä juttu. Ei tietenkään, hän tulee kutsua heitä parannukseen, mutta hän käyttää tätä esimerkkinä siinä, että jopa te itse, te Ateenan miehet, te olette syvästi uskonnollisia, jopa te itse ymmärrätte ja niin kuin omalla patsaillanne tiedostatte, että jopa teidän mielestä on yksi ainakin tuntematon Jumala, jota te ette tiedä. Ja itse asiassa tämä on se ainut todellinen Jumala ja tämä on se Jumala, jota minä nyt saarnaan teille. Hän käyttää tätä esimerkkinä näyttääkseen heille, että he tiedostavat sen, että on totinen Jumala, jota he eivät tunne. Ja tätä hän nyt tulee julistamaan heille.
jakeessa 24 Paavali siis julistaa tätä Jumalaa ja hän sanoo, Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaiken, mitä siinä on. Hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsin tehdyissä temppeleissä. Huomaa, mistä Paavali, niin tämä muut on ollut tästä vähän niin kuin alkuspiikkiä, vähän niin kuin pieni johdanto ja näin käyttää esimerkki. Nyt hän rupeaa niin kuin itse sitä sanomaansa. Mistä Paavali aloittaa, kun hän puhuu pakana kuulijakunnalle? Hän puhuu Jumalasta luojana, Jumalasta kaiken luojana. Hänen ei tarvinnut tätä sanoa juutalaiselle kuulijakunnalle. No totta kai, totta kai. Niin kuin he tiesivät, heillä oli vanha testamentti, totta kai he tiesivät. Ja Suomessakaan aikoinaan, kun oli enemmän kristillinen yhteiskunta ja koulussakin opetettiin niin kuin Jumalasta ja niin kuin Jumalan suuruudesta. Mullakin on vanha Sakarias Topeliuksen, mikä se on luonnon kirja. Ensimmäisellä sivulla se ensimmäinen pointti. Tätä kirjaa käytettiin koulussa Suomessa ennen, niin siinä oli jotain, että miten se oli, että Jumala on tehnyt minut ja Jumala on suuri. Ja sitten se jatkaa siitä. Mun tietää, että wow, joo, ei niin kuin vastaava ainakaan mun tietääkseen kouluissa enää opeteta. Niin silloin, siihen aikaan Suomessa, kun tätä jo opetettiin koulujärjestelmässä ihmiset, niin ei samalla tavalla tarvinnut aloittaa tästä ja painottaa tätä, koska se oli jo osa sitä niin kuin ajattelua. Mutta kun se puuttuu, niin tätä täytyy painottaa. Tätä täytyy painottaa. Meidän yhteiskunnassa tietysti niin kuin evoluutio niin kuin ja kaiken näköinen tämmöinen mukamas tiede, ja todellakin uskon, että evoluutio on niin kuin mukamas tiede, eli valheellista ja vääristetty, niin kuin tällaista jumalattomat miehet ja naiset, jotka yrittävät oikeuttaa heidän syntinsä, niin kuin pitävät kiinni tällaisesta epätoivisesta tällaisesta hypoteesista oikeuttaakseen heidän elämänsä, niin tätä tietysti opetetaan meidän koulusysteemissä ja muussa, ja koko idea Jumalasta luojana ja niin kuin naurettavaa ja mikä ihme laverteli, että saadaan jotain luomisoppia, näin poispäin. Niin tässä maailman ajassa meidän on todella tärkeä itse kristittyynä olla ankkuroituneita terveeseen raamatulliseen luomisoppiin. Ja ymmärtää, että kaikki siitä, niin kun, se on se niin kun, perustuksellinen oppi, josta kaikki muu tietyllä tavalla sitten kumpuaa. Siksi Raamattu tietysti alkaa tästä englanninkielisestä kokouksesta. Me ollaan mennä ensimmäistä Mooseksen kirjaa läpi ja jossain vaiheessa suomenkielisessä kielessä tarkoitus aloittaa siitä. Mutta tästä Paavali siis aloittaa. Ja näin tulisi meidänkin myös niin kun painottaa ja muistuttaa ihmisiä. Jumala on luoja. Hän on luoja. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaiken, mitä siinä on. Hän, joka on taivaan ja maan Herra. Ja huomaa, hän on Jumalan luoja ja samalla tavalla hän ei ole vain joku luoja tai jotain. Hän on majesteettinen, pyhä, erillään oleva, totinen, suvereeni Herra. Eli Jumalan majesteettisuus ja pyhyys. Sitten hän sanoo tämän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsin tehdyissä temppeleissä. Ja tämä on mielenkiintoinen kohta tässä. Haluan lyhyesti mennä vähän taaksepäin apostolien teoissa. Kuka aikaisemmin apostolien teoissa sanoi vastaavalla tavalla? Apostolien teot luku 7 ja 48. Tässä on Stefanoksen saarna juutalaisille yleisölle. Stefanos, ensimmäinen kristitty marttyyri. Ja tämä on sitä saarnaa niin kuin loppua kohti. Hän on saanut vanhan testamentin pohjalta ja muistuttanut heitä. Niin apostolien teot 7 jae 47 sanoo, hän sanoo, mutta Salomo hänelle huoneen rakensi. Eli Salomo rakensi temppeliä ja Jumala käski rakentaa temppeliä vanhassa testamentissa ja näin. Sitten Stefanos muistuttaa ja sanoo, kuitenkaan, tai korkein ei kuitenkaan asu käsin tehdyissä huoneissa, sillä näin sanoo profeetta. Ja sitten hän lainaa Salmien kirjasta ja Jesajan kirjasta. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa minun jalkojeni astin lauta. Millaisen huoneen te minulle rakentaisitte, sanoo Herra.
tai mikä paikka olisi minun leposiani, eikö minun käteni ole tehnyt tätä kaikkea. Hän siteraa vanhasta testamentista ja sanoo, te niskurit sydämeltänne ja korviltanne ympärileikkaamattomat, aina te vastustatte pyhää henkiä, niin kuin isännekin teki. Ja sitten hän jatkaa sitä, miten tämä Stefanoksen saarna loppuu. Huomaa, jae 54, kun neuvoston, eli tässä on toinen neuvosto, tämä ei ole Areopagin neuvosto, jonka edessä Paavali on täällä myöhemmin. Tämä on niin kuin, juutalaisten neuvosto, jonka edessä Stefanos on. Kun neuvoston jäsenet tämän kuulivat, se viilsi heidän sydäntään ja he kiristelivät Stefanokselle hampaitaan. Mutta täynnä pyhää henkeä, hän käänsi katseensa taivasta kohti ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen, joka seisoi Jumalan oikealla puolella. Stefanos sanoi, minä näen taivaat avoinna ja ihmisen pojan seisomassa Jumalan oikealla puolella. Mutta he huusivat suureen ääneen, tukkivat korvansa ja ryntäsivät yhdessä hänen kimppuunsa. He ajoivat hänet ulos kaupungista ja kivittivät hänet. Ja todistajat riisuivat viittansa Saulus nimisen nuoren miehen jalkojen juureen. Kun he kivittivät Stefanosta, tämä rukoili, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Lyhistyen polvilleen hän huusi kovalla äänellä, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Sen sanottuaan hän nukkui pois. Sitten ensimmäinen jae tuosta seuraavasta luvusta, mutta myös Saulus hyväksyi Stefanoksen surmaamisen. Kuka on Saulus? Saulus on tämä Paavali, joka samassa apostolien teosta kirjassa, tässä me oltiin luvussa 17, Paavali on toisen neuvoston edessä ja sanoi just tuon saman, niin kuin mitä Stefanus sanoi. Korkein ei kuitenkaan asu käsin tehdyissä huoneissa. Tässä Paavali muistuttaa Areopagin neuvostoa. Herra, joka on luonut kaiken maan, ei asu käsin tehdyissä temppeleissä. Jumala pelasti Sauluksen, joka me tunnetaan Paavalina. Ja hän nyt saarnaa tätä samaa sanomaa, jota hän itse vihasi aikoinaan. Ja uskon, että siinä tietysti se, että kun ajatellaan Paavalin elämä, oli se tässä tai muualla, miksi Paavalilla oli tietyllä tavalla erityinen rohkeus. Ja niin kuin, että ihan välittänyt siitä, että haukkuuko he häntä niin minkä tahansa lavertelijaksi, tai aivan sama, tehkää mitä vaan, tai tappakoon vaikka minun. Koska hän itse teki sitä toisille. Ja sitten Jumala muutti hänet, niin hän tietää, että no hän muutti minut, ja hän voi muuttaa näitä muita. Minä saan tätä evankeliumia. Okei, täytyy vähän kiirehtiä tässä nyt loppuun tämä. Mutta siis, joo. Hän muistuttaa siitä ja luultavasti näytti katsoa näitä suuria temppeleitä. Jumala ei asu näissä käsin tehdyissä temppeleissä. Apostolien teot 17.25. Eikä hän ole ihmiskäsin palveltavissa ikään kuin hän tarvitsisi jotakin. Hän, joka itse antaa kaikille elämän ja hengen ja kaiken muun. Hän antaa elämän. Meidän elämämme on hänen kädessään. Ja jotkut meidän seurakunnan miehet eilen olivat mukana, kun teurastettiin kaksi isoa eläintä meillä kotona. Mutta siinä pidin kädessäni siis näin suurta sydäntä siinä yhdessä kohtaa. Tai jo, miksi mä sanon tämän, mutta siis ajattelen se, että okei, mä oon kuullut, että ilmeisesti mun sydän, en ole sitä tietysti nähnyt, mutta se on tuolla, se on suunnilleen mun nyrkin kokoinen. Tämän eläimen sydän oli vähän isompi, mutta muuten niin kuin vastaavanlainen lihas ja näin. Sitten katsoo sitä ja katsoo niitä, että tuolta se veri menee sisään ja ulos. Ja tämä, kun lakkaa tykyttämästä, niin se eläin kuolee. Ja mun sisällä on tommonen sama
Ja jos se lakkaa, mun elämä loppuu. Eli me ollaan jokainen sydämen lyönnin niin kuin siis miten sanon, sydämen lyönnin etäisyydeltä iankaikkisuudesta. Ja niin kuin tiedät, ihan tietysti monella muulla tavalla kuolee näin, mutta siis se, että ihan vaan se, ja siinä se hakkaa mun sydän. Ja siinä vaiheessa, jos se lopettaa hakkaamisen, minä menen tästä ajasta iankaikkisuuden seison tämän maan Herran edessä, Jumalan edessä. Hän on se, joka antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken muun. Ja hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta ja asettanut kansat asumaan kaikkialla maan päällä. Mitä taas Paavali, mitä hän? No Aatamiin, Aatamiin viittaa. Luomisoppi Aatamista tulee kaikki kansakunnat, sitten Noa ja Baabelin torni ja näin koko. Ja tämä muistuttaa heitä näitä suuria intellektuelle ja kreikkalaisia, jotka olivat niin ylpeitä omasta maasta ja muusta, niin itse asiassa jopa kaikki maat on samasta yhdestä ihmisestä, joka tietyllä tavalla nöyryyttäisi heitä ja heidän näkemyksiä. Mutta tämä on se Raamatun opetus. Ja hän on säätänyt ihmisille määräajat ja asumisen rajat. Hän on sekä säätänyt, koska me elämme ja missä. Syyksi, jotta he etsisivät Jumalaa, jos ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet. Jumala on luonut ihmisen hänen yhteyteen ylistämään ja kunnioittamaan häntä. Niin, mutta se ikävä totuus tietysti on, että ihminen itsensä mukaan syntinsä tähden ei käänny Jumalan puoleen. Itse asiassa roomalaiskin ensimmäinen kirja, varsinkin luku 21 ja siitä eteenpäin, niin avaa sitä, että ihminen itsessään tietää, että Jumala on ja todellinen, mutta ei kiitä Jumalaa ja palvoo epäjumalia ja itseään ja kaiken näköistä seksuaalista perversioa ja mihinkä se johtaa. Mutta Jumala on luonut ihmisen etsimään ja kääntymään hänen puoleen. Ja Paavali sanoo, itse asiassa hän ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meissä. Eli tämä deismi, että Jumala on kaukana, itse asiassa ei. Jumala on lähellä. Mutta on vain yksi tapa tulla tämän Jumalan luokse. Ja tässä on mielenkiintoinen, tätä on paljon sitten niin kuin kommentoitu suuntaan ja toiseen. Ja se, että Paavali tässä, hän on aikaisemmin viitannut niihin patsaisiin. Mitä nythän? Nythän siteeraa tässä kahta eri runoilijaa, kahta eri pakanallista, yhtä kreettalaista ja sitten toinen tämä Aratus, joka ilmeisesti oli samalta paikkakunnilta, mistä Paavali oli aikoinaan. Hän siteeraa kahta eri runoilijaa, jota he olisivat tienneet ja tunteneet. Ja ei hän tarkoita tällä sitä, että nämä runoilijat itsessään joku auktoriteetti ja sen pohjalta täytyisi uskoa, mutta hän käyttää tässä taas, kun hän näkee ihmisten sanomisissa ja tekemisissä jotain, joka on sopusoinnussa raamatullisen maailmankatsomuksen kanssa, ja koska hänellä on niin vahva ymmärrys raamatusta siitä, miten Jumala on luonut kaiken ja mitä raamattu opettaa, niin kun hän näkee asioita, niin hän näkee, mä käytän ton esimerkin, joka on heille tuttu, ja tuossa on tietty niin kuin totuus, ja mä käytän tätä näyttääkseen heille, että he ovat väärässä ja heidän tulee tehdä parannus. Niin hän siteeraa ja tuossa sanoo sen, että sillä hänessä me elämme ja liikumme ja olemme. Ilmeisesti tämä on sitaatti Epimenides kreettalaisen runosta. Siitä samasta runosta Paavali siteeraa myös Tiituksen kirjeessä luvussa 1 ja 21, kun hän puhuu siitä, että mitä kreikkalaiset on laiskoja ja siihen viittauksena runosta. Paavali oli tietoinen niin kuin runoudesta ja meidän aikana nyt runous ehkä ei ole niin iso juttu, mutta tietyllä tavalla tietää maailmankatsomuksia ja näitä, mitä tapahtuu, ei elää niin sanotusti täysin kiven alla. Sitten hän siteeraa tätä toista. Niin kuin hän sanoi, ovathan muutamat teidän runoilijaistannekin sanoneet, me olemme myös hänen sukuaan. Ja tämän pohjalta, niin kuin tähän liittyen, niin hän näyttää heille heidän oman niin kuin ristiriitaisuuden ja sanoo, koska jopa te itse ymmärrätte näin, joka on totta. Te ymmärrätte, että me olemme hänen sukuaan siinä mielessä, että Jumala on meidät luonut ja näin. Niin jae 29, koska me siis olemme Jumalan sukua, emme saa kuvitella, että jumaluus on samanlainen kuin kulta, hopea tai kivi, kuin inhimillisen taiteen tai ajatuksen luomus. Jos
Jumala on luonut meidät, me tulemme hänestä, niin kuin Raamatun mukaan tulee, niin eihän Jumala voi olla sitten jotain vähempää kuin ihminen, niin kuin kivi, kulta, patsas, jota siellä oli kaikkialla ne epäjumalan palvelus. Ei, hän on totinen Jumala luoja. No sitten hän tulee tähän loppuun ja sanoo, noita tietämättömyyden aikoja Jumala on sietänyt, mutta nyt hän tekee tiettäväksi, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Hän seisoo Areopagin, näitä arvostettujen filosofi, eliittijohtajien, kaikkien ihmisen kaikkialla. Ja voin hyvinkin kuvitella, että varmaan Paavali jopa vähän niin kuin osoitti sormella, ja niin kuin, että myös te eliitti, ja varsinkin te, niin kaikki. Kaikki ihmiset kaikkialla, ja tämä pätee vielä tänään, kutsu parannukseen. Tehdä parannus Jumalan edessä. Jumala kutsuu kaikkia ihmisiä kaikkialla tekemään parannuksen. Miksi? Koska, ja 31, hän on näet säätänyt päivän, jona hän tuomitsee koko maailman. Huomaa, koko maailma, myös Ateenan asukkaat, kaikki, myös Suomen asukkaat. Koko maailman vanhurskaasti sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt. Hän on antanut siitä kaikille vakuuden herättämällä hänet kuolleista. Tässä se menee niin vastoin kaikkia tätä kreikkalaisfilosofisia näkemyksiä. Mitä jonkun miehen kautta, jonkun galilealaisen puusepän kautta nyt koko maailman kaikkeus tuomitaan? Koko maailman kaikkeus tuomitaan tämän miehen kautta. Se vanhurskas, se luvattu vanhurskas, jonka Stefanus aikaisemmin viittaa. Se naisen siemen luvattu Mooseksen kirjan alussa. Se Abrahamin jälkeläinen, se Daavidin poika. Se ihmisen poika. Sen miehen, Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka hän on määrännyt. He eivät tätä tietysti heidän inhimillisen väärän viisauden pohjalta, he, niin kuin me nähdään, he tulevat pilkkaamaan tämän miehen kautta. Ja sitten Paavali sanoi, että mikä on se vakuus, mikä on se todiste tästä. Hän on antanut siitä kaikille Areopagin tälle neuvostolle mukaan lukien vakuuden herättämällä hänet kuolleista, ja Paavali on nähnyt ylösnouseen Kristuksen, ja hän on nyt hänen sanansa ja saarnaa tätä sanomaa, ja me tänä päivänä saarnaamme sitä samaa sanomaa ylösnouseesta Kristuksesta. Hän, joka kuoli syntisten puolesta, ja jokaisen on tehtävä parannus kääntyä synnistä ja kääntyä hänen puoleen. Tämä on se sanoma. Tämä on se sanoma ja Jeesuksen Kristuksen ylösnousemus. Ja tämä on tärkeä. Joskus jopa, niin kuin, joskus mä joudun muistuttamaan itseänikin siitä, että se ei ole, me ei vaan puhuta niin kuin ristinkuolemasta pelkästään, koska se ei lopu siihen, se ei lopu ristinkuolemaan, se loppuu ylösnousemukseen. Tai ei se lopu siihenkään, mutta Jeesus nousi kuolleista, fyysinen ruumiillinen ylösnousemus on kristinuskon mitä tärkein oppi. Ilman Jeesuksen ylösnousemusta ei ole kristinuskoa. Ja tämä, jos jotain, loukkasi heidän ajatuksiaan ja näkemyksiään. Tosiaan heidän näkemyksensä oli enemmänkin se, että mitä ruumiillista ylösnousemusta, vaan me odotetaan sitä, että me päästään eroon näistä fyysisistä ruumiista. Kun taas kristinusko opettaa, että joo, me päästään eroon tästä rikkinäisestä ja syntisestä ruumiista näin, mutta me se uudistetaan, me ylösnousemme Kristuksen kanssa. Mutta kun jae 32 kuullessaan kuolleiden ylösnousemuksesta toiset ivasivat, nyt ei jaksa enää kuunnella tätä feikkifilosofia. Toiset ivasivat, toiset taas sanoivat, okei, tahdomme kuulla sinulta tästä vielä toistenkin. Eli he nyt, niin kuin Paavalin puhe
katkaistiin. Nyt on tarpeeksi, emme jaksa. Niin kuin ei. Paavali olisi varmaan avannut vielä enemmän sitä, painottanut uskoa Jeesukseen, Kristukseen ja kaikkea sitä. Sanoit, että okei, nyt niin kuin aika loppu, tahdomme kuulla sinulta ehkä vielä toistenkin ja näin. Ja jae 33, niin Paavali lähti heidän keskeltään. Hän lähti pois. Jae 34, mutta muutamat miehet liittyivät häneen ja tulivat uskoon. Heidän joukossaan myös Dionysios, Areopagin jäsen. Yksi niistä miehistä, joka oli tämä Areopagin neuvoston jäsen, yksi niistä tuli uskoon. Jumala käytti evankeliumin saarnaamista tässä tilanteessa, niin yksi niistä, vaikka muut haukkuivat enää, yksi tuli uskoon, sekä Damaris-niminen nainen ja muita heidän kanssaan. Tämä Damaris-niminen nainen, mitä luultavammin ei ollut tässä Areopagi-kokouksessa, tai puhumattakaan sitä osa Areopagia ja näin, mutta hän oli luultavasti sieltä, kun Paavali oli siellä torilla tavannut ja puhunut ihmisiä, niin siellä tavannut Damaris naisen ja he uskoivat ja sitten oli muita heidän kanssaan, voi jopa Lyydia ja muut ehkä oli siinä joukossa, jotka tulivat uskoon siinä aikana. Ihmisiä tuli uskoon. Ja tästä nyt kiteytyksenä, mä oon mennyt ehkä vähän liian pitkään tässä, mutta miksi mä haluaisin viettää tässä tähän aikaan ja muistuttaa meitä tästä? Me elämme vastaavanlaisessa ajassa. Ja vaikka meillä ei jotain Tampereen Areopagia tai ei ole tulla seisomaan niin kuin samanlaisessa tilanteessa, niin ihmiset, joita me tapaamme ja joille me puhumme ja joita me näemme, oli sitten ystäviä, perheitä ja satunnaisia ihmisiä, niin mitä luultavammin he eivät usko luojaan, Jumalaan, he eivät usko evankeliumin, Raamattuun, mihinkään näin, niin erityisen tärkeänä meidän rakkaus heitä kohtaan pyrkiä myös näkemään, mikä on heidän se näkemys asioista. Ja on sillä paikkansa hyvä kysyä jopa kysymyksiä ja saada heidät ehkä ajattelemaan myös sitä kautta. Ja sitten siinä ei vaan kysyä kysymyksiä, ei vaan oppia heidän näkemyksistään, niin jotenkin vaan oppia jotain uutta. Vaan koska me rakastamme, pyrimme niin kuin elämään uskollisesti siinä tilanteessa, missä olemme, niin sitten, että voimme siihen tilanteeseen uskollisesti soveltaa Raamatun totuuksia, joita meidän tulee puhua Jumalana luojana ja muistuttaa heitä, painottaa sitä Jumalan majesteettisuutta, pyhyyttä ja suuruutta siitä, että kuinka me kaikki olemme aatamista, me olemme kaikki syntisiä, me kaikki tarvimme pelastusta. Me olemme kaikki kapinallisia tämän suuren luojan edessä ja Jumala käskee kaikkia tekemään parannuksen ja kääntymään Jeesuksen Kristuksen puoleen. Ja hän tulee tuomitsemaan. Tuomio tulee. Jumala on jo säätänyt tämän päivän. Tulee tulemaan tuomion päivä, jona hän tulee tuomitsemaan koko maailman vanhurskaasti sen miehen kautta. Hän on noussut kuolleista ja tämä on meidän sanomamme, saarnaamme Jeesusta Kristusta ja hänen ylösnousemusta ja kaikki mitä siihen liittyy. Ja suurin osa tulee nauramaan, suurin osa tulee haukkumaan ja pahimmassa tilanteessa jopa kääntymään täysin meitä vastaan. Ja jopa Stefanus menetti henkensä uskollisena Kristuksen sanan saattajana, mutta jopa siitä Jumala käytti sitä ja Paavali kääntyy myöhemmin ja Paavali on nyt sitä, joka saarnaa. Eli se tulisi olla meidän se asenne, että totta kai ihmiset tulee haukkumaan. Ja enemmän juuri se, että jos meidän sanomamme, meidän elämämme, meidän todistuksemme ei saa ihmisiä haukkumaan edes koskaan tai vähättelemään meitä, niin varo sitä tilannetta, jos sinä olet semmoisessa, että sinun kristinuskon sanoma on arvostettua Areopagin edessä. Arvostettua yliopistollisen eliitin, filosofisten ihmisten tai päättäjien tai kaikkien, jos se on kaikkien heidän, niin kuin, oo mahtava. Varo sitä, koska silloin mitä luultavammin, ellei suuri herätys ole tapahtunut ja kaikki on todellisia Raamatun uskovia, jota ne nyt ei ainakaan tässä ajassa ole, niin silloin sinun sanomasi ei ole Jeesuksen sanoma, silloin sinun sanomasi ei ole Paavalin sanoma, ei ole Stefanuksen sanoma. Eli sitä varoa.
pyrkiä uskollisesti rakastamaan ihmisiä ja saarnaamaan sitä sanomaa, kertomaan sitä todellista evankeliumia. Jumala, auttakoon meitä tässä. Herra, me kiitämme, että sinä olet Jumala, sinä olet puhunut, sinä olet ilmoittanut itsesi. Auta meitä olemaan uskollisia siinä ajassa, niissä tilanteissa, missä me löydämme itsemme siinä eri keskusteluissa, jossa olemme, että uskollisesti pyrkisimme rakastamaan ihmisiä ja kertomaan heille evankeliumin totuuksia siitä, miten se liittyy sinun luojana, sinun pyhyyteesi ja kääntymykseen ja uskoon Jeesuksen Kristuksen. Tätä rukoilemme Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.